Ja, hyvää päivää, se on Esport Suomella tällä. Takaisin Belogin pohjissa. Tänemme. Miksi minun toinen korvani on punaisempi kuin toinen? No, ei puhuta nyt siitä asiasta, vaan siitä, että... Mitä minä nyt siis olen vaikeissa tehdä. Eli siis tuonne pääkanavalle tulee jossain vaiheessa... Jossain vaiheessa tulee pääkanavalle jonkinlainen video, jossa minä niin kuin esittelen niin kuin sellainen, en osaa sanoa miksi niitä pitäisi kutsua, mutta sellainen, jossa niin kuin on sellainen esimerkiksi joku valtio pähkinänkuoressa niin sanotusti. Niin sellaisia videoita on nyt yksi tekeillä. Tosin tässä ei ole yksi valtio pähkinänkuoressa, vaan kolmen valtion väliset suhteet ovat tässä pähkinänkuoressa. Eli siis Suomen, Vihon ja Venäjän. Ja näistä Venäjä muuttuu siis videon aikana Neuvostoliitoksi. Että sellaista muuttaa. Mutta pääsääntöisesti siinä on siis kolme valtiota, jos Venäjä ja Neuvostoliitto lasketaan yhdeksi valtioksi. Mutta joka tapauksessa tässä siis on sellainen juttu nyt, että minä nyt olen tuonne. Lisäksi minä yritän tehdä hieman Metrocraftia. Yritän siis tässä kaikin voimin saada aikaiseksi sellaisen videon, jossa minä esittelisin tuota Metrocraft-projektia Replay-modin avulla, mutta kun siinä on hieman vaikeuksia. Että siis se ei oikein tahdo sillä tavalla toimia kunnolla. Se siis lähettää crash-raportin, tai siis jonkun crash-häysilmoituksen lähettää, tai siis se, kun se yrittää tallentaa minun replaytä, niin jostakin syystä se ei onnistu siinä, en tiedä miksi. Niissä raporteissa lukee, että prosessi ei voi käyttää tätä tiedostoa, koska se on toisen prosessin käytössä, mutta minä en ole täysin varma, että mikä tämä toinen prosessi voisi olla. Mutta joka tapauksessa minä nyt mietin, että minä yritän siis saada sen Replay-modin toimintakuntoon, ja sitten minä, jos sen vaiheessa toimii, niin minä varmaan sitten minä varmaan teen siitä videon siitä Replaystä ja julkaisen sen tubessa. Pääkanavalla niin luonnollisesti, mutta joka tapauksessa nähdään sitten, eikö minulla muuta, nähdään sitten niiden videoiden pohjissa, ja siihen asti se olisi näkemiin.